Heippa vaan kaikille. Tämän vuoden videoprojektit jää nyt tauolle. Just kun mä olin selvinnyt suurin piirtein isäni kuolemasta elokuussa. Eilen aamulla mä sain puhelun Malmin sairaalasta. Ja isän leski, meidän äitipuoli, oli menehtynyt eilen aamuyöllä. Reilu 3 kuukautta isän perään. Ja mä en ole siinä kunnossa, että voisin keskittyä videoiden tekemiseen. Mä jatkan, kunhan hautajaiset on ohi ja joulu. Ja sitten on tarkoitus tehdä video meidän tästä vuodesta alkaen tammikuusta, kun me huomattiin ja saatiin tietää, että isä on sairas. Se tulee muutamassa osassa, mutta mä haluan kertoa mun isäni ja hänen puolisonsa Annelin tarinan. Koska isän kuoleman jälkeen ja heidän asuntonsa tyhjennyksen jälkeen, kun Anneli oli siirtynyt hoitokotiin Alzheimerinsa takia, jäämistöstä paljastui todella iso määrä valokuvia, joten olemassaolosta meillä ei ollut mitään tietoa. Sieltä paljastui kirjeitä ja kortteja, joita hän oli toisille laittanut. Ja se määrä rakkautta, mitä niillä oli toisiinsa kohtaan, on jotain käsittämätöntä. Haluan toivottaa kaikille rauhallista joulunalusaikaa ja rauhallista joulua ja nähdään ensi vuonna.